Moro. Sitten olisi top 10 kommenttia videovuorossa. Eikö sitten saman tien aloiteta? Eka numero 1. Vitun säällittävää, kun yläasteikäiset nuoret leikkaat potkulaudoilla. Ja kaikki vihaavat teitä, myös BMX-häilijät. Skeittipoika on kommentoinut noin mun Extreme-harrastusvideon. No se on hyvä, että sä oot tota mieltä. 2. Oon kattonut sun videoita eilisestä lähtien ja oon kommentoinut pariin sun videoon ja oon tähän mennessä tykännyt kaikista. Ja oot tosi hyvä räppää, elä lopeta. Jaan Laamanen on kommentoinut näin. No kiitosta tosi paljon, arvostan tätä ja niin edespäin. Kiitos. 3. Lopeta. Oot huono. Apple Jonttu. Musta tuntuu, että toi Apple Jonttu oikeasti kommentoi jokaisen vlogittajan video tolleen. Esimerkiksi kun mä katsoin yhtä soikuvideo, niin siinä oli just tää Apple Jonttu kommentoi. Siis tää jätkä kommentoi jokaisen ihmisen video. Oikeasti toi pitäisi hirttää? No ei vaiska. Urpo ihminen vaan. 4. Mä vaan heittelen vessanpaperia naapureiden puskiin ja puihin, niin ei se maksa mitään, jos pitää korjaa. Watch out, we get a badass over here. Selvä. OG Smoke 08 on sanonut näin. Se on hyvä, että on tollasia harrastuksia. 5. Mitä paskaa tää on? En tiedä. Varmastikin sitä, mitä sinä katsot. Sellaista paskaa, mitä sun aivokapasiteetti ei pysty käsittelemään. Ja kommentaaja oli siis EZBeat kahdella teellä. 6. Jee, sä teit sen... sä teit sittenkin sen fanisivun faseen. Meen heti tykkäämään ja tosi hyvä My Day. Ei sun videoihin voi kyllästyä. On hyviä juttuja ja sellainen ääni, jota jaksaa kuunnella ja oot hyvännäköinen. Seuraavaa video odotellessa. Kiitos. Tuli hyvä mieli tosta kommentista sillä. Kyllä siitä vieläkin tulee. Mutta kiitos sulle vaan. Ja kommentoi Lea Mirjami. 7. Oot vitu cool ja hyvä skuuttaa. Respect ja no to alcohol. That's the way. Holi pilaa kaiken. Asiallinen kommentti. Kiitosta tästä tosi paljon. Olet asiallinen ihminen todennäköisesti. Ja kommentoija on Hard Nipplets 69. 8. Oot vitun outo. Kommentoija on Damajoz. 9. Mä otin tämän sen takia, koska tää kommentaa on Teoguvlog. Ja mulle ei ole ikinä ennen tullut ketään niinku kuuluisa tai niinku suosittu vloggaa ja tullut kommentoimaan mihinkään mun video tai mitä tälläs. Niin mä otin tää sen takia, koska tää oli vaan jotenkin mulle niin niinku hieno hetki ja kaikkea tälläs, kun tuli joku tämmönen kommentoimaan. Eli vitsit vähän hyvä. Toi on ihan totta, että uskalletaan aukoa FBstä vastaavasti jossain muualla sosiaalisessa mediassa, mutta sitten kasvatusta ei uskalletakaan enää puhua mitään. Go on! Ja Teoguvlog. Kiitos tästä tosi paljon, koska mulle, kuten mä sanoin, että mulle ei tullut ketään muu niinku kuuluisa tai niinku suosittu vlogaa ja kommentoilla mitään, niin sitten kun tuli, niin se on hienoa, kun tää oli tää Teoguvlogin takia, mä just aloitinkin sen vloggaamisen. Tai siis ihan aika aloin seuraa Teoguvlogia ja niin edespäin. Kiitos siitä paljon. 10, mutta ei viimeisin, mutta ei vähäisin. ZX on kommentoinut, kannabis on se juttu. Kiitos, että jaat tämän tiedon minun kanssani. Nyt menee Foballe puhelu. Mutta kiitos kaikille, että katsoitte tän. Tää oli nyt
mä en löytänyt enempää niinku kommentteja juurikaan. Mä katsoin kaikki mun videot läpi ja tälleen, niin... Niin. Eiköhän siinä sitten ollut. Kiitos, kun katsoitte, ja nyt mä lupaan teille, että ensi video on Rune Setup-video. Ja mä tiedän, mä oon luvannut tätä tosi kauan, mutta nyt mä petän mun lupauksen. No ei, nyt mä lupaan, että mä teen sen. Ja mä teen sen varmaan sunnuntaina. Tai ehkä mä teen sen tänään ja sit pistän huomenna tai sunnuntaina, en tiedä. Mutta joo, kiitos kun katsoitte ja tälleen. Muistakaa tilata ja niin edespäin. Se on moro!